Mä oon miettinyt sitä välillä, että mitä jos joku niinku semmoinen Jumalan kaltainen tietoinen olento on niinku luonut tämän kaiken niinku meille. Miettikää, kuvitelkaa, että tuolla olisi joku korkeampi tietoisuus, joka on ajatellut silleen kaikkea tätä luodessa, että nyt laitetaan Jumalauta parasta pöytään. Tiedättekö, se on pistänyt siellä soitakin, että nyt luodaan tämmöinen niinku, jotenkin niinku universumin läpihalkovan tulipallon perässä seuraavaa tämmöisiä galaksia halkova elävä planeetta, jossa niinku laitetaan taivaan värit vaihtuu joka päivä ja aurinko nousee ja yöllä näkyy kaikki galaksit. Laitetaan sinne niinku metsässä on niinku laulavia lintuja ja sitten siellä on tämmöisiä niinku sieniä, jotka välittää puiden viestejä. Ne toimii niinku puiden WhatsAppit ja meressä on jotain vittu mustekaloja ja pistetään tonne vielä kuumia lähteitä, omenapuita ja vittu poneja. Ja sit niinku... Ja sit ihmiset on kaiken tän keskellä silleen, että oispa kaljaa. Koska tulee tohtori Paiseen 4. kausi? Tiedättekö, kun mikään ei riitä.